Tervetuloa kuuntelemaan taloustaitovalmennuksen ensimmäistä jaksoa, jonka aiheena on taloussanasto. Taloussanastojakso on osa taloustaitovalmennusta, johon kuuluu lisäksi 3 muuta talousaiheista jaksoa. Ensimmäisessä jaksossa tutustutaan talouden perustermeihin, toinen jakso käsittelee säästämisen eri vaihtoehtoja ja saat myös vinkkejä säästämiseen. 3. jaksossa käydään läpi oman talouden hallintaa ja budjetointia. 4. jaksossa puhutaan oman asunnon hankinnasta ja asuntolainasta. Mediassa voit törmätä erilaisiin talouden termeihin, mutta onko niiden sisältö ja merkitys jäänyt hieman epäselväksi? Tai mikäli haluat kerätä taloustermejä, niin nyt siihen on hyvä mahdollisuus. Aluksi käymme läpi yleisimpiä taloustermejä, minkä jälkeen siirrymme lainanhakijan sanastoon ja lopuksi otamme katsauksen säästäjän sanastoon. Inflaatio on ollut viime aikoina paljon otsikoissa. Tässä nähdään iloinen uutinen inflaation hidastumisesta, jossa kuitenkin viitataan ruoan hinnan nousuun. Inflaatiolla tarkoitetaan yleistä hintojen nousua. Inflaatio siis kertoo, kuinka paljon kuluttaminen keskimäärin kallistuu vuoden takaiseen verrattuna. Vaikka ruoan hinta edelleen nousee, voi kokonaisinflaatio hidastua, jos muiden tuotteiden hinta on laskussa. Tilastokeskus raportoi inflaation kehitystä kuluttajahintaindeksin vuosimuutoksena. Kuluttajahintaindeksi siis kertoo, kuinka paljon hinnat ovat muuttuneet keskivertokuluttajan näkökulmasta. Tähän indeksiin vaikuttavat ruoan lisäksi esimerkiksi polttoaineen hinta sekä vuokrien kehitys. Ostovoima kertoo, kuinka paljon ihmiset voivat kuluttaa tuloillaan. Jotta ostovoima pysyy ennallaan, on tulojen noustava samaa tahtia inflaation kanssa. Jos hinnat nousevat tuloja enemmän, ihmiset voivat kuluttaa aiempaa vähemmän, eli ostovoima heikkenee. Bruttokansantuote, eli lyhyemmin BKT, kuvaa talouden kokonaistuotannon kehitystä. Eli kuinka paljon esimerkiksi Suomessa tuotetaan tavaroita ja palveluita, kuten puhelimia tai hiustenleikkauksia. BKT suhteutettuna väestön määrään kertoo maan vauraudesta. Talous on taantumassa, jos taloudessa tuotetaan 2 peräkkäisenä vuosineljänneksenä aiempaa vähemmän tavaroita ja palveluita. Pitkään jatkunutta ja syvää taantumaa kutsutaan lamaksi. Taantuma näkyy tyypillisesti kulutuksen ja investointien laskuna sekä työttömyyden kasvuna. Finanssipolitiikalla tarkoitetaan valtion tekemiä talouspäätöksiä. Finanssipolitiikalla säädellään julkisen vallan tuloja ja menoja, kuten veroja ja tulonsiirtoja, mitkä vaikuttavat kotitalouksien käytettävissä olevaan rahamäärään ja saamiin julkisiin palveluihin. Rahapolitiikalla tarkoitetaan keskuspankin tekemiä päätöksiä, joilla vaikutetaan talouteen. Esimerkiksi ohjauskoron muuttaminen on yksi rahapolitiikan keinoista, jolla pyritään pitämään hintojen nousu tavoitteen mukaisena 2%. Liian voimakasta inflaatiota pyritään hillitsemään ohjauskorkoa nostamalla. Valuuttakurssi kertoo, kuinka paljon oman maan rahalla voi ostaa vieraan maan rahaa. Esimerkiksi euron ja Ruotsin kruunun välinen kurssi kertoo, kuinka monta kruunua eurolla saa. Oman maan valuuttaa pitää vaihtaa vieraan maan valuutaksi esimerkiksi matkustaessa ulkomaille. Siirrytään seuraavaksi lainanhakijan sanastoon. Mikäli et ole aiemmin hakenut lainaa, nämä käsitteet eivät välttämättä ole tulleet tutuiksi. Tämän sanaston avulla pääset hyvin alkuun. Korko on rahan hinta. Korko on korvaus rahan lainaamisesta, jonka lainan ottaja maksaa lainasumman takaisinmaksun lisäksi lainanantajalle. Korko voi olla vaihtuva tai kiinteä. Kiinteässä korossa maksettava korko sovitaan etukäteen. Vaihtuvakorkoisissa lainoissa korko puolestaan muuttuu markkinakorkojen mukaan. Asuntolaina on asunnon ostamiseen tarkoitettua lainaa, jossa pitää olla asuntovakuutena. Asuntolainan kustannukset vaihtelevat asiakkaasta, pankista ja yleisestä korkotasosta riippuen. Asuntolainaa maksetaan kuukausittain takaisin ja kuukausimaksu koostuu lainan lyhennyksestä eli lainan takaisinmaksusta ja kokonaiskorosta. Kokonaiskoron puolestaan muodostuvat viitekorko ja korkomarginaali, joka on asiakaskohtainen. Viitekorko kertoo, mihin markkinakorkoon, kuten Euriboriin, laina on sidottu. Tekemäsi lainasopimuksen kokonaiskorko muuttuu laina-aikana viitekoron vaihteluiden mukaan koron tarkistuspäivänä. Euribor on euroalueen ja Suomen tärkein viitekorko. Suurimmassa osassa suomalaisia asuntolainoja viitekorkona on 3, 6 tai 12 kuukauden Euribor-korko. Viime aikoina korot ovat olleet paljon esillä eri uutisissa. Euriborien nousu on näkynyt asuntovelallisten kotitalouksien kasvavina lainanhoitomenoina. Moni onkin joutunut tinkimään muusta kulutuksesta asuntomenojen nousun takia. Kulutusluotot ovat lainoja, joilla voit rahoittaa muita hankintoja.
Tavanomaisia kulutusluottoja ovat esimerkiksi auto- tai remonttilaina. Kulutusluotto voi olla vakuudellinen tai vakuudeton. Opintolainaa voit hakea päätoimisto-opiskelua varten. Opintolaina on valtion takama laina, joten siihen et tarvitse muita vakuuksia. Asuntolainaan tai muuhun suureen lainaan tarvitaan vakuus, esimerkiksi asunto-osake tai arvopaperi. Vakuuden idea on, että mikäli et pysty maksamaan lainaasi takaisin, vakuus voidaan myydä lainan takaisinmaksua varten. Lainaprosessin aikana lainanantaja määrittää vakuuden arvon. Voit myös pyytää läheistä ihmistä takaajaksi, jos vakuutta ei ole tai vakuus ei ole riittävä hakemaasi lainasummaan. Jos sinulle tulee ongelmia lainan takaisinmaksussa, velka voidaan periä takaajaltasi. Läheinen vakavarainen ihminen voi myös pantata tietyn määrän omaa omaisuuttaan lainan vakuudeksi. Silloin hänen vastuunsa lainaan rajoittuu pantattuun omaisuuteen, kuten esimerkiksi asuntoon tai arvopapereihin. Pankeissa käyttelytilillä tarkoitetaan talletustiliä, joka on tarkoitettu päivittäisten raha-asioiden hoitoon. Säästötili voi puolestaan olla jatkuva tai määräaikainen ja se on tarkoitettu säästämistä varten. Määräaikaistalletus on pankkitili, jolle talletettua rahaa voi nostaa vasta tietyn määräajan jälkeen. Määräaikaistalletukselle maksetaan kiinteää korkoa koko talletuksen ajaksi. Tilitalletus on rahaa, jota asiakas tallettaa pankissa olevalle tilille. Rahan laittamista tilille kutsutaan talletukseksi ja rahan ottamista tililtä kutsutaan nostoksi. Monessa maassa, myös Suomessa, on käytössä talletussuoja, mikä korvaa asiakkaiden talletuksia, jos pankki joutuu vaikeuksiin eikä pysty maksamaan rahoja. Suomessa talletussuojarahastosta korvataan asiakkaan varoja 100 000 euroon asti. Sijoitusrahasto eli yleiskielen rahasto on sijoitussalkku, jonne yksittäiset sijoittajat siirtävät varojaan. Vastineeksi saat sijoitussummasi mukaisen määrän rahasto-osuuksia. Rahastoja on erilaisia sen perusteella, millaisille markkinoille rahaston varat sijoitetaan. Esimerkiksi korkorahasto sijoittaa pääasiassa korkomarkkinoille ja osakerahasto osakkeisiin. Rahasto, joka sijoittaa sekä korko- että osakemarkkinoille, kutsutaan yhdistelmärahastoksi. Rahaston varoja hoitaa ammattilainen, joten sijoittajan ei tarvitse seurata markkinoita tai yhtiöitä yhtä tiiviisti kuin esimerkiksi suorassa osakesijoittamisessa. Osake on osuus osakeyhtiön osakepääomasta. Jos yhtiön osakkeilla käydään kauppaa pörssissä, kyseessä on pörssiyhtiö. Voit ostaa ja myydä pörssiyhtiön osakkeita esimerkiksi verkkopankin kautta. Yhtiön osakkeen hinta määräytyy pörssissä kysynnän ja tarjonnan mukaan. Yleiskielellä puhutaan kurssikehityksestä. Osakkeen hintaan vaikuttaa muutokset yhtiön tulevaisuuden näkymissä ja toisaalta muutokset yleisessä talouskehityksessä vaikuttaa kaikkiin osakkeisiin. Oheisessa uutisessa nähdään, että kaikki pankkiosakkeet ovat nousseet yhtä aikaa, kun talouden näkymistä on saatu uutta tietoa, minkä odotetaan parantavan pankkien tuloksia jatkossa. Osingolla tarkoitetaan yrityksen omistajilleen jakamaa voitto-osuutta. Jos yritys päättää jakaa osan voitostaan omistajille, saa jokainen osakkeen omistaja osingon omistuksensa suhteessa. Maksettava osinko ilmoitetaan osaketta kohden. Osinkoa ei aina jaeta, esimerkiksi jos yrityksellä menee heikosti. Vastuulliseksi sijoittamiseksi kutsutaan ympäristön ja sosiaalisten tekijöiden huomioimista sijoituspäätöksissä. Sijoittaja voi esimerkiksi ostaa vain sellaisten yritysten osakkeita, jotka ovat sitoutuneet pienentämään hiilijalanjälkeään. Riski ja tuotto kulkevat käsi kädessä. Mitä suurempi on riski, sitä suurempaa tuottoa sijoittajalla on mahdollisuus saada. Toisaalta mahdollisuus suurempiin tappioihin on tällöin myös isompi. Sijoitusriskiä voidaan pyrkiä hallitsemaan hajauttamalla sijoituksia eri tuotteisiin ja sijoittamalla eri ajankohtina. Keskeistä on kuitenkin miettiä, paljonko riskiä on valmis sijoittamisessa ottamaan. Hajauttamalla sijoituksia voit kuitenkin vähentää riskiä tinkimättä tuotosta. Tämä taloussanostojakso on nyt toivottavasti kasvattanut tietoisuuttasi erilaisista talouden termeistä. Ymmärtämällä näitä termejä pystyt jatkossa tekemään hyviä ratkaisuja omassa taloudessasi.